Arvoisa kuulia, kuuntelet sitä aitoa alkuperäistä ja mustavalkoisinta. Kuuntele Turun palloseuran virallista podcastia, Huna ja Kästiä. Saa nauttia. Huna vauhdin takaa onni pyörä. Äänen isäntänä toimii Eero Tuominen. Jälleen kerran on koittanut se aika viikosta, kun on tarjolla hunajaisen tuoretta puhetta Turun palloseuran ytimestä, eli hunajakästistä. Jakso numero 96 käynnistyy tästä ja ei, ei, millä tahansa vieraalla. Puhutaan jälleen kerran itse asiassa kunnia toivottaa studion valoihin tervetulleeksi legenda ja ainoastaan tps legenda vaan suomalaisen jääkiekon yksi legendoista Urpo Upi Ylönen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Tää, tota, ennen kuin ruvetaan puhumaan vakavilla asioilla, niin tota, mahtavat olet täällä. Tämä on, tää on suuri kunnia saada sinut vieraksi. Kiitos ja oli mukava tulla kutsusta. Mitä sinulle kuuluu tänä päivänä, kun mennään marraskuun alkuhetkiä vuonna 2022? No kiitos. Tämä normaali eläkeläisen sen elämää. Aamulla syödään tukevasti, tehdään pieni lenkkiä päivällä taas väli, pieni välipala levätään ja, ja iltapäivällä taas käydään kaupassa ja asioilla. Ja, ja tota, illalla seurataan televisiota tai pelejä tai jotain elokuvaa vaimon kanssa ja, ja mennään nukkumaan. Viikonloput vähän muuttuvat silloin, että käydään lasten, lasten tykönä. Mä jo sikäli onnellinen, että mulla on neljättä polvea lapsia, kaksi lasta ja, ja niitä on kiva seurata. Nuoremmainen on nyt neljä kuukautta vanha ja, ja tota, siinä meillä on vaimon kanssa täysin työpäivä. Kuulostaa mahtavalta. Kyllä. Yhtä mahtavalta kuulostaa sun tilastot. Jälleen kerran luetaan ne tässä äänen, että nuoremmatkin kuuntelijat ja katselijat siellä aivan Utsjoen diepeillä asti tietävät ja ymmärtävät, minkä, minkä, tason mestarista on kyse. Urpo Ylönen syntynyt 25. toukokuuta 1943 Käkisalmella. Ja sut tunnetaan tietysti maalivahtina ja maalivahtivalmentajana. Yksi SM-kulta, yksi hopea, neljä pronssia, kahdeksat MM ja kolmet olympiakisat, 188 aamaa ottelua, MMKC paras maalivahti. 1970 olympiakisojen kakkosolostasi maalivahti vahti 1968, valmentajana nuorten MM 1987 ja bronssi 1988. Tässä lueteltuna, niin tota, miltä tämä kuulostaa? sun oma no, omaa korvaa. No, no näin jälkeenpäin, niin sitä peliaikaa ei tullut ajateltukaan, mutta jälkeenpäin niin se tuntui ihan mukavalta. Ja sitten mun tähän niin tuli niinku lisää vielä, kun jälkeenpäin nyt asiaa mietellä, niin mä olin ehkä ensimmäinen suomalainen kiekkoilija, kun, kun pääsi poikien maaottelusta niin a -ma niin kaikki, kaikki joukkueet läpi. Et mun ikäluokka oli Jarmo Vasama, joka menehtyi aikaisemmin, niin, niin, hän pääsi mua nopeammin a mutta hänellä ei ole yhtään p Ja mä pääsin siinä välissä niin pelaamaan myöskin armeija aikana p niin ja, ja, sain täyteen ne kaikki. Et mä olen 16-vuotiaan 16 maajoukkoista ollut ja sitten noustu suoraan sieltä nuoria ja, sitten p ja, ja, sitten a Miten tuli aikoinaan maalivahti? Mikä maalivahti pelaamisessa houkutti sua kenties enemmän sitten kuin kenttäpelaajan tehtävissä? Niin, mä olin nuorempana, niin tykkäsin pelata kentällä. Ja mä olin Raumalla, kävin koulua ja Raumalla ei pelattu jääkiekkoa, vaan pelattiin jääpalloa. Ja, ja mä pelin jääpalloa, niin ja missä sai luistella paljon oman päähän, jos kerkesi. Ja ennen kaikkea hyökkäyspäähän ja tehdä maaleja. Ja, ja mä tein paljon maaleja kouluissa, oli eniten maaleja niin koulun, koulun peneessä, ja, ja tykkäsin siitä. Ja siinä mä opin luistelemaan. Mutta sitten kun oltiin korttelissa ja luistimme pois ja pelattiin pihapelejä, niin tota, siellä piti jouk joukkainen joutua vuoron perään maaliin. Ja, ja, sitten kun mä olin maalissa, niin se, yleensä se joukkue olin, niin se voitti aina. Ja, ja mä en osannut olla maalissa, mutta sä olet sen maaliin, kun me halutaan voittaa tämä peli. Ja tota, siltä tavalla niin musta tuli maali, mä joudun olemaan siellä. Ja, ja mä myöskin pelasin kentällä. Mä oon pelannut ainakin peijunnuihin asti, jopa aahan asti, niin kenttäpelaajana. Ja koskaan koulussa me en mennyt maaliin. Mä pelasin kouluikossa aina, aina hyökkäjänä. Tuossa kun noita tilastoja ääneen, ääneen lueteltiin, niin tota, mikä sun omasta mielestäsi, nyt kun mennään vuosissa taaksepäin, niin mikä sun mielestä sinusta teki niin hyvän maalivahdin kun sinä kiistatta olit? Mitkä oli sun erikoisvahvuudet? Sitä, on paha sanoa, mikä erikoisvahvuudet on, on, on. Mä olen harrastunut monta lajia, ja, ja tota, mutta ehkä se, että semmoinen, mä olin kumminkin kiltti poika ja sinne perän antamaton. Ja, ja tota, niin, niin, mä jaksoin tehdä sitä työtä ja jaksoin jopa harjoitella. jos puhutaan jäkiä kokevia, niin, niin, 57, niin mä tein kesäharjoittelua, mitä ei tehnyt varmaan kukaan muu Suomessa eikä missään. Mä, että mulle ammuttiin kiekkoja levyltä, heitettiin pesäpalloa, lyötiin tennispalloa peräkkäin ja, ja kaikkia tämmöisiä mä tein sinne. Mulla oli erittäin innostunut valmentajaa tuolla Heinolassa silloin. Veikko Kepelampi nimeltään, ja, ja, hän sen sai tavallaan mun siihen kesähommaan. Ja sitten taas, kun mä olin siellä, niin ne mun samalle kentälle vielä toiseen päähän. Siellä pelattiin pesäpalloa, niin mä sain nuorten SM hupeaa vielä pesäpallossa, kun ne ottiin mun siinä, kun ne näkivät, että mä sen ja kiekon kiinni läheltä ja kovaa, niin ne niin otti mun sijappariksi siihen peliin. Sä oot edustanut Turussa tutoa ja tepsiä. Millainen oli sun tie, jos aloittaa vaikka sitä tutosta, niin miten, miten päädyit tutoon? mä tulin Turkuun opiskelemaan. Mä olin koneistaja ja tulin tänne ja tota, piti tulla tekniseen kouluun tänne. Kun mä olin Raumalla, niin Raumalla oli semmoinen tyyli yleensä, kun oli siellä, niin kun oli ammattikoulu, koulu ja sitten lukossa pelasin jääkiekkoon. Niin mä olin samalla, samalla tiellä sieltä. Mulla on Mölli, Keinoinen oli mun pihakavereita ja hänen veliä ja, ja se oli monta muutakin hyvää kiekkoilijaa, niin heit, niitä minä matkin ja, ja sitä kautta tulin. Sitten mä jouduin heinollaan muuttamaan ja sinne. Ja, ja sitten mä pelasin siellä heti nuorena. Mä pelasin Lukossa C -jun, junun maalivahtina. Menin heinollaan niin tota, pelasin SM Suomisarjaa siellä Heinolassa heti 15-vuotiaana. Ja, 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 jouduin maaliin tietenkin sielläkin, vaikka pelasin kentälläkin. Ja, ja pelasin maaliin. Ja sitten tota, mä kevin siellä se ammattikoulun loppuun tai onko tämä yhden ylimääräisen vuoden, kun heillä oli ikäraja ja korkeampi ammattikoulu kuin, kuin, Raumalla. Niin mä vuoden ammattikouluun vielä niin kuin tavallaan lisää siellä ennen niin kuin pääsin tekniseen kouluun. Ja tota, sillä tavalla sitten tota, se koulun puolesta niin varkauteen, mutta olisi viety väkisin paperitekniikkoksi sinne kouluun. Ja sitten tota, vaihtoehto tuli se, että mä en saanut päässyt Tampereelle kouluun tai Turkuun. Ja sitten täällä Matias Helinus täällä Turussa, oli, oli, hyvä valmentaja ja, ja oli, mä olin tavannut hänet joskus aikaisemmin. Ja, ja, tota, ja sitten Matias sai puhuttua mun niin Turku, että Turussa on, hyvä tekninen koulu ja keskellä kaupunkia ja kaikkea, että tulet Turkuun. Ja, ja, mä tulin tänne. Oliko se, minkä takia sulla oli nimenomaan Tuto, jossa aloitit? Se oli sen takia, mulla olisi vaihtoehto ollut, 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 Pori tai oli, oli, oli niin tai oliko se TPK siihen aikaan, mm. siellä. mutta se oli vaan Turussa, oli katsottiin, että täällä on paras koulu, ja mä olin niin Raumalta niin se tavallaan oli, tuli kumminkin tänne samaan Turun niin ja Porun takas. takaisin, niin sillä tavalla tuli tänne. Mutta sitten mä kävin täällä Turussa niin, että sitten tota, tekninen koulu, mä tulin, niin mä en päässytkään eka, eka vuonna, vaan siinä kun seuraan, muin vuosi odottaa taas. Ja sitten mulla oli armeija käymättä, niin mä menin armeijaan. Ja mä sanoin, että Turussa kasarmilla, olin alokas ja koulun ja sitten samaan aikaan Säkylään varuskunta, niin tota, mun ei tarvinnut lähteä sinne, vai mä sain jäädä Turun kasalmille tuohon yliopiston alapuolelle vielä sitten, kun loppuajaksi armeijasta, kun tulin pois. Millainen siirtyminen oli sitten tutosta tepsiin, maalivahti? No se oli, oli topa, niin kuin tavallaan, mä olin lopettanut tutosen pelaamisen. Mulla, mulla, molemmat polvet oli, oli, oli aivan sököt ja mulla oli leikattu kertaalleen molemmat polvet jo, ja sitten toinen taas reistailemaan. Ja mä lopetin tutossa 74 silloin, niin suurin piirtein jouluna pelit, ja mä en nyt riittää, ja se oli loppu siihen, se pelaaminen. Ja mä olin palveluksen, olin saanut vakansi, ja olin töissä siellä. Ja sitten tota, mä sen lukea lehdestä vaan, että tota, et tuto oli myynyt tai siitänyt, niin mut on tepsiin. Okay. Ja mä ihmetin, että mikä tämä on, ja silloin ei ollut kännykö eikä mitään. Ja, ja sitten tota, Kumolan Kale sit soitti mulle ja, ja, pyysi tapaamista, ja, ja, ja sitten puhuttiin. Ja, ja sitten se meni siltä tavalla, että Kale pyysi tänne mut tepsiin ja sanoi, että et, et, mitä sulle tuntuu jalat ja muut, ja että ne on huonossa kunnossa, se on, on kipeä. Että töissä mä nippanapa pärjään aina. Ja sielläkin oli vaikeeta mennä, kun mulla oli kierukat poikki, niin se piti va varovasti mennä polville ja, ja tukee, tuet polveen ja muita. Ja, ja Hitkalle että ne pistää ne polvet kuntoon. Että tapaa, että, et mä tapaan lääkärin tota, huomispäivänä ja mennään sinne. Ja, ja, sitten mut leikattiin polvi. Sakari Einola oli ortopedi niin leikkasi mun polven loistavaan kuntoon. Ja, ja tota, sitten mä aloitin tepsissä sen. että mä aloitin niinku kauden ja kiekolun uudelleen siellä. Ja, ja siitä mä olin ikuisesti kiitollinen Kalelle ja olen sanonut sen hänelle monta kertaa. Millaisia muistoja Turun palloseurasta? Pelkkiä hyviä muistoja. Se oli hyvin, hyvin meidän tutossakin. Me laitimme siellä bronssia ja oltiin lähellä jo kirkkaampi mitaleikin siellä. Heti pienestä kiinni, mutta tota, sitten me tehtiin tepsiin, niin tehtiin tutosta ja tepsistä, niin oikeastaan puolet molemmista joukkueista. Tuto liikasta silloin ja tota, sieltä tuli kymmenkut pelaajaa, taisi olla enemmänkin ja Tepsi, ja Tepsi jäi kymmenen pelaajaa etin tehtiin, sekajoukkue, mikä oli erittäin, mun mielestä siihen aikaan, niin oli erittäin, ainakin mun näreissä, niin semmoinen jo, tavallaan niin kuin uusi joukkue, mutta oli kumminkin vierasjoukkue. oli sopivasti kilpailu, oli tämä Tepsi tuto, pieni kilpailu päällä, oli hyvä valmentaja Raimo Määttänen, niin tota, kaikki se, se, oli loistava pelata. Meillä oli kovempia harjoituksia, kun oli liikaa tai noin myös sarjapelejä silloin monta peliä, niin me paljon enemmän oltiin puhkia, oltiin hikisiä ja oltiin niin kuin taistelumieltä kuin, kuin varsinainen Siitä täytyy kysyä, kun katsoo aikalaiskuvia sunkin varustuksesta. Millaisilla varusteilla oltiin jääkiekkoa torjumassa ja kovien laukausten edessä. Ja nyt kun katsoo sitten nykyveskareiden vastaavien varustekokonaisuuksien niin eroon, aivan järkyttävä. Pelottiko koskaan olla maalilla niillä varusteilla? Vai oliko se peli luonteeltaan sen verran erilaista kuin se nyt on, että ei tarvinnut pelätä? Niin no, en, en, en pelännyt koskaan, ei, ei sitä ei voi sanoa. Ja, ja sitten, minäkin pelasin suurimman osan urasta niin, niin ilman maskia, ilman kypärää, paljaan päin, ja Pelattiin tuolla ulkona. Tepsinkin tuli vielä, niin sielläkin oli vielä, niin tuuli oli kupitalla, kun ei ollut hallia. Niin, niin monta kertaa, kun oli syksy aika, niin ne valot heiluivat vielä ja kaikki. Ja siellä oli tämmöisiä varjopaikkoja, tuli aina ja kaikki. Niin, niin kyllä, kyllä siinä oppi se, että, että pelkoa ei ollut. Ja se peli oli sen verran jännittävää, että sieltä tuli katsoa. Ja mäkin olin aika arka vielä, että mun kesti aina kauan, aina kun mä pääsin niinku siihen peli fiilariin, että syksyllä että se kesti jonkun aikaa mennä. Nyt ensi viikolla, ensi viikolla on taas tämä pyhä, vanha aika, tai nyt on pyhän päivä. Mm. Ja ennen, ennen muinoin se oli pyhä miesten päivä. Ja silloin me lyötä, aloitettiin aina, ja aina niitä oli jääharjoittelu. Silloin päästiin tuonne Tampereelle koulukadun jäälle nyt tulee tavallaan viikon päästä merkkipäivä tähän eteen. Kyllä. Öö, varusteet oli, mitä oli, niin tuliko sinulle uran aikana kiekkoja pää, kiekkoja naamaa, isoja vammoja? Mun tuli ei isoja vammoja, mutta tota, kaksi kertaa sain. Ja ne, ne mä sain viikon välein. Et oli sikäli hassu vielä. Tuli Tampereen hallin avajosottelu ja siellä mä sain kiekon otsaan. Ja hain sitten menin noin viikon päästä ja niin hain tikkiä pois sieltä, tullut täältä näin tyksistä sairaanhoitajalta päivällä ja illalla menin harjoituksiin ja sai toisinkiaan kuin poskee ja menin taas laittamaan tikkiä ja tyksin, niin tota, sitten tuohon silmän alle. Ja ne on mun ainoat, ainoa, mikä tullut kasvoihin, että ei ollut. Sitten jo tuli pieniä vammoja on tullut mulle, että silloin kun oli, se maski tuli, niin mulla oli tsekkiläinen maski ensi alkuun. Ja se oli semmoinen, että siinä oli nenä niin kiinni sitä maskiin, että aina kun tuli niin kasvoipäin kiekkoon, niin mä vähän, vähän siinä reukaa suuntaan, niin se aina nenään otti se maski. Että, että nenä mulla on, niin kuin, tavallaan niin, viottu muutaman kerran, mutta ei, ei mitään suuremmin. Kuulostaa siis aivan uskomattomat, kun miettii nyky, nykyveskareiden tuota, varustearsenaalia, niin erohan on aivan massiivinen. No mulla on suuri ero. Siitä oli, oli samalla seurakaveri. Lasse Kiili, niin hän, hän enemmän torjuu enemmän vitsi kasvoilla kuin millään muulla, että hän on, varmaan satoja tikkiä ollut päässä. kyllä se oli silloin, että se oli onnesta kiinni ja ehkä pelityylistäkin vähän. Ehkä mulla auttoi vähän toi pesäpallon pelaaminen ja muuta, niin mä otin enemmän, niin kiekkoja käteen, kun päästiin kasvoihin asti. Millosta se oli elää, elää, paikan päällä itse, itse tarinassa mukana sitä Turun pallosaron nousua sitten, kun tuli, tuli mestaruuksia, ensimmäiset mestaruudet ja muuta, muuta vastaavaa. Ja tarina lähti niin sanotusti niille raiteille, että se juhla kautta vietetään. Niin miten sä, miten, sä, koit sen pelaajana? Se oli silloin, kun tuli, tuli ja me tuli eka heti, alkoi liika. Ja me tuli mestaruus silloin ja meillä oli kupittala, niin meillä oli halli, miltei loppuun myyty joka pelissä alku alkoi vähän vaihdoin, vai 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 lopussa oli, ja, ja oli, oli, enemmän kuin se halliin mahtuukaan lopussa. Meillä oli hyvä puumi päällä, niin kyllä silloin joka paikassa työ, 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 työssä työ, kaupungilla olleen, joka puolella, niin, oltiin, niin tota, puhuttiin vain jääkiä, koska oli vähän sellaista niin NHL-tyyliä noissa muutamissa paikoissa. Ja, että se oli, ja se vei niin mukanaan kanssa ja antoi semmoista iskoa ja, ja, uskoa siihen tekemiseen, että kannattaa tehdä tätä työtä. Et se palkitaan ja, ja siitä, Sain nauttia joka peleissä, joka reedeessä. Tuossa mainitsinkin alkuun, että sinut tunnetaan maalivahtina ja, ja myös legendarisena maalivahti-valmentajana. Niin missä vaiheessa valmentaminen alkoi tulla sinulle ajatuksiin pelaajauran aikana, että se on se seuraava tie, jota lähdet kulkemaan? No siihen aikaan, niin tota, kun mä olin niin Jääkiekko-liitto järjesti semmoisia niin sanottuja A-valmentajatutkintoa, ja siihen oli osana sitten toi maalivahtipeli. Ja totta kai mullakin oli, sit, kun mä olin siinä, niin mun aikana niin piti itse kaikki, ei ollut valmentajia, niin piti itse käyttää sen oman, oman kykynsä mukaan ja ajatuksen mukaan niin valmistautua niin hommiin. Niin mä olin käynyt jo 69 tämmöisen tutkinnon suoritin tuolla Vieromäällä. Helio Liesmäki oli liiton kouluttaja silloin ja puhuttiin sitä ja käytiin siellä. Ja se olisi ikäli koomista vielä, että silloin 69, niin mä olin kisoissa, emme kisoissa, tuolla, niin meni huono vuosi. Niin mä olin esimerkki siellä, että näin ei pidä torjua kiekkoa, eikä tehdä mitään täällä. Ja mä olin siellä penkillä, niin sitten tämä Heli oli, tunsi mun ja oli oltiin vähän niin kuin, ei nyt ihan perhetuutta, mutta aika lähellä sitä. Niin tota, sitten koitti pyyhkiä mun nimiä yli sieltä oppikirjasta, kun oltiin siellä Vierumäellä. Ei, ei mulla ollut katkennuutta. Mä tein verheet ja mulla oli, mulla oli ne polvet oli sököt silloinkin, niin mä tiesin, että vika tota, oli paljon sielläkin. Miten sosta tuli sitten maalivahti valmentaja? Millainen tarina siitä? No, no siinä on ihan lyhkä syy. Sähän, Voit silloin, puhua niin pitkään kuin haluat. Sulla on legendastatus kuitenkin. Niin, ei no, katkaista ei, lähetystä. Joo, ei. <laughs> no, se, se alkaa ihan sillä tavalla, että silloin kun mä pelasin jo, niin mä olin, olin jo samaan aikaan valmentajana. Et mä olin tutossakin jo ja aina kun oli, oli kesät, niin mä siellä velin kaikelle tota kaikille noin ma- maalivahdelle niin ja Mulla oli valmiit, kun mä olin käynyt sen 69 kurssin silloin, niin mulla oli valmiit ohjelmia ja, ja, vähän parempi, mitä siellä oli vielä. Koska mä, mua ei ja, hampaankolo ja vähän itseä vieraan, ne hyllyn ohjeet, niin mä teen, mä teen paremman ohjelmat vielä. Ja, ja mä teen tämmöisiä, ja sitä mä, mä venin silloin aikaisemmin jo tuton maalivahdelle sitten kun tulin Tepsiin, niin, niin Tepsin maalivahdelle. Ja tota, siinä yleensä, kun se ohjelma oli aina, niin sinne ei päässyt niin paljon siihen mukana, mutta aina me pystyi aina olemaan, joka oli mun mukana, niin ne sai sitä reeniä siellä. Ja tota, sillä tavalla, sit, kun tuli se aika mun niin lopettaa, mä ilmoitin, että, että nyt on nyt aika munkin syötys syrjää, niin, niin mä Mättänen sanoi mulle, että, et sä pääse niin helpolla. Että sun pitää jäädä tähän mua jeesaamaan nyt, kun tulee. Et meillä jää tänne niin valtoinen ja maalivariksi ja, ja, toinen maaliväti on nuorempi rokama. Et sun pitää tulla siihen väliin niin, tota, niin antamaan niin rokamaa niin tukemaan ja, ja ole siinä välissä. Mä tein valtoinen kanssa. Me oltiin, oltiin saman ikäluokkaan, niin oltiin maajoukkoissa yhtä aikaa ja me pystyttiin puhumaan keskenään ja kaikki reenit ja, ja, ja varusteet. Et mä olin, silloin aikanaan niin olin kehittämässä niin, tota, kiinnitetty hanskaa ja mä pelasin omalla hanskalla ihan, ihan loppuun asti omalla hanskalla ja valtio koitti mun hanskaa kanssa tehdä sinne. Mutta hän, ei, hän ei, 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 onnistunut siihen, hän oli tuolla niinku koholla tekemässä maalivahdin varusteita, niin hän, hän, siellä sitten tota, teko, teki oman, oman, lehköisen hanskan, jolla hän pelasi. Ja sillä tavalla niin mä siihen maalivahdin väliin sitten tulemaan. Ja, ja mutta se nimikäkin oli semmoinen, että, että maalivahin apulainen tai joku tämmöinen, kun siellä ei ollut missään maalivahtivalmentajaa. Mm. Ja tota, sitten mä jäin siihen. Ja, se, se ohjelma, mikä mä tein siellä, niin mä tänne itse ampui mulle, niin kuin oli mulle niin kuin valmentaja silloin, kun mä pelasin. Niin aina lämmitteli mut reineihin ja lämmitteli mut peleihin. Niin hän halusi sitä samaa systeemiä, niin jatkaa muille maalivareille ja, ja, sitä mä tein ja sitä mä jatkoin. Ja musta tuli aika hyvä ampuja, että mä mun, kymmenen kiekkoa ja sanoit, että pitää molempia tolppaa kolaa ja mennä maaliin, niin mä reinaisin niin paljon, että mä sain menemään siihen vuoron ja kolahti, tolppa ja meni maaliin ja tuli semmoisia 2 30 sentin korkoisia kiekkoja ja meni sinne, niin, tota, niin hyvästi, että kun susta tulee hyvää ampuja, sen, niin kuvaa. 2014 oli se, se, vuosi, kun sitten lopetit TPS maalivetti valmentajan, niin tota, mikä sai sut jatkamaan vuosi toisensa jälkeen? Mikä oli sulle se, eliksiiri niin sanotusti siinä valmennuksen arjessa, että halusit vuodesta toiseen nuoria maalivaatteja kehittää? No siinä, siinä, vaiheessa, kun mä, no niin, mä olin nuorten kanssa paljon. Ja sitten tota, ja oli muitakin, kun mulla oli muutamia, muitakin kaveria Savonlinnasta, tuolta soitettiin mulla että ja kun mä olin opettanut, mä olin ollut välillä muissa, niin aina kysyin, että jotain, joku muu oli, että joku kiekko tai semmoinen pelkäs kiekko, niin, niin ne, tiesi mulle, että mulla on semmoinen omia, omia juttuja, mitä mä teen. Ja lähinnä just tuli pesäpallosta. Ja, tota, ja, mä annoin sieltä neuvoja ja annoin niitä samoin neuvoja. Ja, ja sitten kyllä mä tepsin, mä noita junnuja silloin. Mä sain oman jäävuoron silloin aikaisemmin. Mutta sitten Jursin tulon jälkeen Jursi pyysi, mutta hän taas niinku liikaa mukaan ja, ja tohon, Ja, sitten antoi mulle kolme joukkoa, että mä, sain, mä olin Tepsinä ja Kiekko 67 ja Tepsin Aassa, niin, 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 sain niitä kaikkia niin, kuin niin tota, valikoida ja, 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 tarkkailla ja mennä. Ja, ja tota, sitten se vitsi, ei, niin kuin enemmän siihen tarkkailupuoleen. Ja siitä asti tota, sitten mä sain niin kuin uuden kipinän, kun mä sain paljon maalivahteja ja niin kaiken sain pelaamaan eri joukkueeseen, niin se antoi mullekin niin kuin uutta uskoa siihen hommaan. Ja sitten tuota, paneuduin vielä hovimiseen siihen hommaan. Muutamia nimiä mainitsin tässä, niin jos sopii, niin anna, anna sun analyysi, että mikä, mikä teki kyseisestä maalivahdesta sitten sun kanssa työskennellessäni niin tuota, huippuveskarin. Aloitetaan Jani Hurmeesta. Millainen oli jampa? Joo, mun pitää nyt heti sanoa sinne, että mun filosofia kuuluu aina, että kun mä olin pilin jääreinejä ja, ja reinejä kaikki, niin mulle ei ole sanonut nimi mitään. Mulle sanoo vaan se maalivahti, joka teki sinne töitä. Ja sitten kun mä tulin tähän liikapuolelle, niin taas, niin, niin mulle on taas, niin oli se homma, että tota, mä en sanonut taas, että että mitkä sille maalivaille on hyvät ja mitkä on huonot puolet. puolia mä joskus kehuin, mutta en koskaan sanonut, että mitä pitäisi niin kehittää. Ja mä olin pitänyt sen tähän päivään asti sen sanan ja sain tunnustusta vielä 2010 tuolla liikan päätäjässä, niin siellä mut palkittiin siitä, että kun valmentaja kysyi mulle silloin, että mikä on Teemu Lassilan heikkoja puolia, kun me palattiin finaleita mm. HPK vastaan, niin mä olin sanonut, en muista sitä itse, mutta olin, olin sanonut valmentajalle, että sille ei löydy mitään heikkouksia, turhaan sen mm. ja me voitettiin mestaruus siinä vuonna, ja tota ja sitten joku toimittaja oli kuullut sen siellä vieressä. Ja hän antoi mulle tämmöisen rehellisen palkinnon ja kaitsu vastasi mulle vielä, että perkele, kun, kun en mä en mikä oli tein mun heikkous siellä. Mm. Ja, ja, se oli, mutta se koottui siellä mun filosofia, että, että maalivahdin ja mun välinen suhde on aina, se on meidän välinen suhde ja se ei kuulu kellekään. Mm. Mulla on kotona tietokoneella ja mulla on kotona kaikki ne, kaikista mun maalivahdistani omat arvioita aina, kun kausi loppuu, mutta tota, ne, ne, on siellä kotona ja ne, ne, pysyy siellä. No, käännetään sitten kysymyksen kulmaa, jokuhan sun tekemisessä on ollut täysin poikkeuksellista, että kun luetaan luettelemaan Niittymäkeä, Kiprosofia, Jani Hurmetta, sieltä löytyy äärettömän kova nimilista, niin sä yhtään itse arvioimaan omaa tekemistä, että mikä siinä Upin, Upin koulussa oli se, joka niitä nuoria pelaajia kehitti. Niin tästä yleisellä, puuttu, yleisellä tasolla. Tästä puuttuu vielä ensimmäinen maalivahti, oli Jari Paavola, joka oli silloin toisen vuoden, me saatiin hopeita mulla loppuottelussa, niin mulla katkesi pikkusormi lämmittelyssä ja Jari Paavola oli sitten meidän ja, ja hän tuli joutu pelaamaan sen pelin silloin ja, ja, ja tota, se oli, oli mun mielestä niin mulle järkytys silloin vielä, että, että kun tuli sinne, kun mä olin pelata. Ja mä pelasin yhden pelin katkaneen surmella sen, kun se meni silloin se puhutettiin, ja, mutta sitten enempää niin sanoi, että saa pelata enää. Ja, tota, sitten, tota, niin se tuli, niin Jari oli se ensimmäinen, mikä oli, minkä me tehtiin niin kuin töitä kesällä ja talvella. Mm. Et hänen kanssa mä tein kesällä ja, ja mulla oli omia ohjeita, mitä oli, niin hänen kanssa mä pelasin pöytätennistä. Jari oli hyvä sinne ja Jari oli hyvin tunnollinen. Muutenkin niin teki kaikki valmistavat jumpat ja muut niin erittäin huolella. Ja, ja, ja niin edelleen. Ja mikä oli Jarille niin se hyvä, hyvä asia. Ja samalla kaikille niin näille meidän maalivahdille, niin, niin se oli ennen kaikkea tärkeintä, että oli, niin kuin puhuin, niin kolme joukkuetta. Siinä oli kuusi pelaaja, pelaavalle maalivahdille paikkaa ja aina kaksi johtoa. Ja nyt oli muutama vielä kolmas, joka kärkkyi niitä pelipaikkoja siellä. Niin se kilpailu oli kova silloin. Mm. Ja, ja sitten tuli se mun, mikä mun on filosofia, niin on niin yksinkertainen asia, kun mä olen ensimmäinen maljohtivalmentaja, mikä on koko, lumo sanon maailmassakin, koska en se tuli vasta mun jälkeen paljon, niin jopa niin, niin, mä olin siinä ja valmennuksen välissä ja pelaajien välissä. Ja mun tehtävä oli silloin katsoa, että kun mentiin harjoituksiin, että maalivahdit sai rauhassa valmistautua siihen harjoitukseen ja ettei kukaan tule liian lähelle ampumaan, eikä liian kovi, eikä ammu, vaan ottaa sen maalivälin huomioon, että se on kylmiltä vielä, tai ei se kylmiltä ollut, mutta oli tavallaan semmoinen, että ei ollut tuntumaa kiekkoa vielä, niin sitä haettiin vielä. Ja, ja sillä tavalla niin sai valmistautua harjoituksiin aina, noin huolella ja ottaa siinä, ja sitten pääsivät tulemaan niitä kovia laukauksia. Sitten me tuli esimerkiksi kiertoharjoitukset ja muut. Me alussa me aina kenttää ympäri siellä ja nostettiin maalivaari, että se sai tuntumaan sinne. Ja tämä sama asia niin, tuli koko Suomen jääkiekkoiluun. Ei se ole mun ansiota, vaan, vaan tota, mä olin silloin nuorten maajoukkueessa tuolla ja silloin oli tiivis joukkue, kun mä olin siellä. Oli Pietilän Sakke oli Ruotsissa toi mallia sieltä ja, ja tota, Matikasen Penan kanssa mä olin taas niin tuolla nuorten maajoukkueessa silloin. Niin me tuotiin sieltäkin semmoista uutta lämmittelyaihetta ja se, tänä päivänä vielä joukkue tekee niitä samoja asioita ihan. Millaista mielihyvää se antaa sulle tässä Otetaan, että haluan nimillä puhua, mutta minä haluan, joten mainitsen ääneen Antero niittymäkin ja Miika Kiprusov, niin katsotaan herrojen NHL-uraa. Uria, jotka kiistattavat kovaa, kovaa katsottavaa, niin miltä se tuntuu susta, että sä oot ollut heitä niin sanotusti valmistamassa ja opettamassa ja ohjaamassa? Kyllä se tuntuu, tuntuu hyvältä ja, ja varsinkin silloin, kun pelasin siellä, niin Tällä ei, ei saa nyt tänä päivänä saa niin paljon pelejä, mutta silloin aina kuulin tuolla lehdestäkin tuloksia aina, niin, niin, kyllä mä niitä nautin ja osaan vielä. Ja, ja samaan kuin täällä Suomessa, kun pelaa, niin noita niin sanottuja omia maalivahteja, niin kyllä mä en nautin heidän pelaaminen. Pela pelaa he missään hyvänsä kun saa onnistumisia aikaa. Ja, ja enkä mä odota maalivahteja mitään kiitosta, koska se kiitos on mulle se heidän tekeminen, työ ja se kaikki. Ja, ja mulla on tavallaan se, että mä annan heille rauhan tehdä sitä työtä ja, ja he on itse sen työn tehnyt. Et mä olen vaan pyrkinyt tekemään ne olosuhteet mahdollisimman hyväksi. Maailmassa joutuu itse tekemään omat ratkaisut ja, ja niin edelleen. Mun tehtävä oli silloin junnuna kouluttaa, vaan tehdään tämmöisiä määrättyjä liikkeitä, mutta tämä jääkiekko-pelityyli on niin paljon muuttunut, että siinä joutuu jokainen maailmassa tekemään itselleen ja hakemaan sen oman tyylin ja, ja, ja sopeutumaan sen siihen oman, oman tekemiseen ja oman hyvin ja huonoin puoliin. Kaikki maailmallit on vähän erilaisia ja kaikki on vähän samanlaisia. Ei, ei, ei voi sanoa, että yksi ainoa on oikea, vaan niiden kiekko voi ottaa niin monella tavalla kiinni. Silloin kun mä aloitin malliivasti peliin, niin silloin oli, mä sain valmentajalta ja pelaajilla käskyn, että ota kiekot kiinni ja jos sen saa kiinni, niin ohjaa se kulmaa. Ja, ja tämä on iso asia, ja mä olen tavallaan niin kuin sitä jatkanut. Ja että silloin kun oli nämä alkukausi vielä, niin mä aina puhun sitä, että aina, että että jos haluat enholla mennä pelaamaan, niin tota, ota se kiekko kiinni, niin se on sulla. Mutta elet, elet saa kiinni, niin, niin, torju se sinne kulmaan, älä koskaan sinne eteenpäin. Koska että siellä on miljoonaari pakkeja sun vieressä, ja niin sen pakin on paljon helpompi hakea kiekko kulmasta siellä, kun ruvetaan siihen selän takana pöydä, jos se jää siihen jalkoihin. Ja, ja, nämä on niin tavallaan että mun ohjeet, mitä on ollut silloin noille NHL-lähtiöillekin. Teepässä nykyisestä liigajoukkueesta. Ari Moisanen vastaa maalivahtin valmennuksesta ja hänen filosofiassa on hyvin tämmöinen toki työhön keskittyvä, mutta paljon myös keskustellaan maalivahtien kanssa, niin tuota, olenko aivan väärässä, jos väitän, että tämä keskustelu oli myös sulle tärkeä maalivahtien kanssa, kun sanoit, että olit siinä joukkueen ja pelaajien välillä tämmöinen käytetään termiä tukihenkilö, niin minkä verran sulla oli valmennuksen arjessa niitä keskusteluja maalivaiden kanssa, mitä ihmeellisimmistä asioista? Mulla, mulla, oli se, mulla oli täällä hallissa, niin oli tota, oma huone tuolla. Missä? Tuossa ihan keskellä hallia ja siinä oli to, a, Turun oli mun alla, missä mä istun siinä ja mulla oli kamera siinä ja mä katson kuvasin kaikki, aina kiekko kun tuli sinivivalta oman päähän, niin mulla oli kamera päällä ja niin, tota, sitten kun tuli pois, niin sitten mä pistin kameran pois. Ja mä katsoin kaikki maalit, mä näin, ja sitten, mä, sitten kun tuli niin mä katsoin monta kertaa sen maalin vielä. Ja, ja, samalla kun mä katsoin sen siellä, niin samalla mä, mitä itse mä näin silmällä niin kameran yläpuolelta, niin, niin tota, mä merkkasin ja kirjoitin ylös. Että kuinka mä koin, että se meni maaliin ja kaikki. Ja sitten tota, peli päättyi, niin mä vein kameran kotiin. Ja kotona katsoin niin monta kertaa, että mä pääsin varmaan näin sen kunnolla sen niin televisiosta, ennen kamerasta en ole, vaan televisiosta isommalla kuvalla, niin näin sen, katoin sen tilanteen vielä ja sitten korjasin niin omiin muistiinpanoihin. Pistin kyllä merkin sinne, että tämä oli silmällä ja tämä oli nyt tästä, kun mä olin varmistanut sen. Ja aina pelin jälkeen seuraavana aamuna, niin me mentiin maalivannin käytä kanssa aina läpi kaikki maalit. Ja joku pahat tilanteet siellä. Ja, ja, se oli mun niin kerustelu. Että peli ennen, niin, en, en paljon puhunut maalivahdin kanssa, vaan ne tiesi, kun mä mentiin sinne. Ja ja ne valmistautuu omalla tyylillä, se on käyty aikaisemmin läpi jo. Mutta pelin jälkeen kaikki maalit mentiin läpi. Ja mulla on ainoastaan yksi maalivahti, joka ei ole hyväksynyt sitä hommaa. Ja se on? En sano, en sano mutta on, tämmöinen on jo siellä. Et, et, ja maalivahti mulla on paljon ollut kyllä. Ollut. Ja jopa sitten kun ollut tuolla oltu kansainvälisissä peleissä, niin mä oon saanut sieltä nauhoja mulle. Noita, palannut maaotteluja siellä ja nuorten maaotteluja tai noita, niin mä oon saanut sieltä ja saanut katsoa ne kaikki läpi. Ja kyllä tota, se, se, on, on hyvin pelannut siellä. Pitikö sinun muuttaa maalivahtivalmentani niin jotain vuosien, vuosien aikana, kun tietysti peli muuttuu ja muuttuu edelleen, vauhtia tulee lisää, lämärät on aina vähän, kovempia kuin edellisenä vuonna ja muuta vastaavaa, niin tota, muuttuuko sun valmennusfilosofia vuosien edetessä? Kyllä siellä tämmöisiä pikkuasioita tulee ja sitten tulee lähinnä sen maalivahdin niistä pelityylistä ja muista. Ja yleensä kun mä olin maalivahti, niin mulla oli ihana, oli semmoinen 185 senttinen korkeintaan ja tämmöinen sopua vartalo ja ketterä ja tämmöinen hyvä. Tänä päivänä se menee vikki kahteen metriä ja ne on isoja miehiä ja, ja, ne pelaa ihan eri tavalla. Ne pelaa enemmän peittävällä, niin, niin sikäli se joutuu sitä pelityyliä muuttamaan. Mutta sitten taas, kun se maali on samankokoinen, mun, mun sen kerran kokeiltiin Raumalla missä vähän isompaa maalia, mutta tota, se ei ollut oikein hyvä. Että kyllä tämä nykyinen maali on ihan hyvä ja siitä kun vedetään maalin yläkulmasta ja alakulmista vedetään tämä suorat narut sinne missä kiekko on, niin silloin kun maalivahti sijoittuu hyvin ja jos ammutaan tuosta peepisten pisten tasolta ja siitä, niin, niin, niin ei kiekko, ei voi mennä maaliin, jos maalivahti on, on oikeassa paikassa. Mm. Ja, ja se tulee vielä, niin maalivarsin tarvii vaan tässä edessä torjuu, niin tämä peittää koko maalin ainoastaan jos tulee lähemmäs, meidän pitää mennä kyykyn päälle, niin, vielä, niin se menee sinne. Et tota, jos sä, katsotaan niin suoraviivasti kiekkoa että et se niin peli, se torjuminen kiekko, kun halutaan, haluat niin ku, vangita sen kiekon, niin, niin se, se niin vangitseminen on aika pieni se paikka, mistä sä kiekkoja kiinni. Mä otin sen aikana käteen, nykyään ne ottaa tuonne maahan sen kiekon ne koska ne on nykyinen pelityyli, on sieltä otetaan sinne maahan sen. Niin ja siellä on myös kunnon suojat. Paremmin. Niin ja siellä on kunnon suojatkin. Niin. Sitten sä oot ollut täällä myös tota, totta kai tekemässä yhteistyötä legendaaristen päävalmentajien kanssa. Mainitaan vaikka nimeltä Jursinov ja Jortikka. Millainen työjako maalivahti, maalivahtien peluttamisen suhteen sulla on ollut Tepsin päävalmentajien eri aikakausina? Oliko se aina sun päätös vai pitikö sun perustella päävalmentajalle vai sanoiko päävalmentaja sulle, että laitapas tuosta Lassilla maaliin? On, tota, on, on, vähän sekä että loppuaikana, niin mulla on seuraava auktoriteetti, niin mä sain sen määrätä pelaavan maalivaarin. Mutta sitten oli, myös sellaisia, että oli, niin noita tämä on salari. Jursin oli sitä, niin Jursin kanssa me oli palavereja aina maalivarista. Oli aika paljonkin aina. Ja ne oli kahdestaan. Ja, ja se palaveri oli semmoinen, että Jursi kysyi multa ja mä vastasin. Mutta ei hän koskaan vastannut mulle, että sanoisin mä se oikein tai väärin tai mitä mieltä hän oli. Hän kirjoitti sen ylös, mitä mä sanoin. Ja sen tuli. Mitkä asiat sulle ja vaikutti sitten se että kuka, kuka laitetaan maalille? Päivän kunto, miten on reenit mennyt, edellinen peli, mitkä asiat vaikutti siihen, että jatketaanko vaikka samalla maalivahdilla neljäs no tai viides se, oli, tämä onkin sellainen hyvä kysymys aina, kun tulee, niin, niin silloin, se riippuu niin siitä, että mitä maalivahtia sulla on. Silloin yleensä käytetään kahta maalivahtia, harvoin kolmatta, niin se menee siitä, että jollekin maalivahdia sopii hyvin se, että pelataan vuoron ja toiseen maalivahdia sopii taas hyvin, jos pelaat hyvin, niin miksi tämä maalivahdia vaihtaa? oli, kun mun, mun taas, niin mä pelasin kymmenen vuotta ja enkä päästänyt ketään koskaan muuta kuin itse. Kipenäkin olin maalissa. Et se, se, aika oli sitä silloin. Mutta tänä päivänä se on, että se on se, et, et mikä on se filari, miltä tuntuu, että kumpi on, on paremmassa kunnossa ja niin edelleen. Ja nyt maalivaihtakin sanoo herkemmin, että mulla on tuohon kipeä, että, mulla on et mä en ole ihan pelikunnossa. Ja tulee tämmöistä mielipidevaihtoa ja, ja kaikki ne vaikuttaa siihen. Sä olit mukana valmentamassa niitä maalivaatteja, jotka torju Tepsille sitten lukemattomia mestaruuksia dynastian, dynastian, syntymisen aikana. Niin mitkä on ne sun rakkaimmat TPS-muistot TPSn maalivahtivalmentajana? No niitä, niitä on paljon. Se on aina se, se voittopeli tai peli, joka rat, jossa ratkesi mestaruus. Ne on ne, Mutta mut yleensä aina, kun maalivahti onnistuu, niin, niin, tota, niin, niin se, silloin mä olen niin tyytyväinen. Ja sitten jos, jos mä puhutaan, puhun nyt muutamista maalivaiheista, missä mä olin epä, epäonnistunut täysin, niin, oli semmoinen, kuin salakki oli meillä maalivahti silloin aikanaan, ja sitten me oltiin pelaamassa tuo Kuopiossa. Ja Kuopiossa, niin, niin sieltä, siellä oli semmoinen tilanne, että tuota, tuomarin tuomari näytti kiekko meni maaliin, ja se, se ei mennyt maaliin se kiekko, ja oli tämmöinen hyvin epämääräinen tilanne. Ja totta kai Salahki on tämmöinen temperämetallinen, niin hän, hän siitä tota, tulistui ja linjatuomari tuli siihen väliin, niin hän siitä, siitä vähän pois sitä, vaan hän halusi mennä päätuomariin sanomaan, että et, et, ei se ollut maali, että se oli tämmöinen. Niin hän sai siitä pitkän tuomion ja hänet oli just samalla nimellä valittu tsekkien maajoukkueeseen. Ja, tota, ja, ja se tuomio oli mun mielestä niin väärä kuin olla ja voi ja, tota, ja sit siitä niin itä, itä, mä niin olin, niin kun, olin pettynyt suuri, mikä tota, mun tepsi aikana oli niin päin. Ja sitten jos toisinpäin katsotaan semmoinen asia, niin mikä mun oli, niin silloin j, j, Hannun, Hannun, aikana niin ketteräili tuli meille. Se oli mulla, mä olin hänen valmentaja jo nuorten maajoukkueessa oli siellä ja, ja mä esittelin Turkuun täällä ja paikkoja ja kaikkia ja olin innostunut, että nyt että sain tämmöisen helsingiläisen nuoren pojan tänne tulemaan, että se on mukava aikaa. Niin kuinka ollakaan silloin, niin sitten tuota, KK ja ilman valmentajaa. Tuolla ja, ja, siellä pappa ruotsalaisen vaimo sairastui ja sen tuli sinne paha. Ja, ja sitten ne vei väkisin mut KK on silloin pois ja mä olisin halunnut jäädä tänne Maken kanssa silloin tekemään mm. töitä silloin. Ja, jota, siitä mä olin niinku semmoinen, tai olin niinku eri mieltä asiasta. Ja ne on kun tuli niin kun, oli tämmöisiä asioita, mikä oli jäi näin päällimmäisen. Mutta kaikkiin parhaimmat oli ne, kun tota, yleensä aina, kun ja saatiin, saatiin tota, kannu ja, ja tai yleensä voitettiin peli. Mm. Mulla on se joka peli oli tärkeä. Ja mä, sit yleensä aina mentiin juhlimaan jonnekin tuonne ei todellekaan, mutta mentiin mihin ne meni, niin, yleensä niin mä en ollut siellä juhlissa. Mä en, olen aina niin, ollut semmoinen, että mä olen aika paljon laistanut niitä. Että mä olin oppinut jo pelien aikana, että mä opin, mulla oli neljä pientä lasta, niin mä opin aina kotona juhlimaan. Muut Mutta mm. oli siellä, niin mä pistin nauttimaan siellä. Ja et, et mä en ole vitsin koskaan juhlinut oikein. Tekin mieli Helsingissä silloin aikana, kun täällä pelattiin, mutta tota, niin silloinkaan niin tota, maltoin ja menin autoon ja ajoin Turkuun ja juhlin täällä perhepiirissä. Mm. Ja tuossa kysymättä yksi kysymys, pakko kysyä, jännittikö sinua koskaan maalivahtin puolesta katsoa sen sun valitseman maalivahdin pelaamista sinä iltana, kun pelataan pisteistä, vai olitko sä aina varma, että toi ottaa mutta tänäkin iltana kiekot kiinni? Joo, kyllä, kyllä mä, tota, mä, olin aina niin, oli rauhallinen niistä. Ja mulla on että mä olin rauhallinen, että mä olen tämmöinen ilmeitä ja kaikki. Ja, ja niin kuin olenkin siellä. Mutta eniten minua jännitti aina, kun oli tuli maaottelu ja per, ensimmäisen maaottelun pelasi siellä, niin silloin tota, se oli semmoinen ainekohtia aina kohtia aina. Mutta mulla on itselläni, niin, vanha asia, tämä on tullut siellä, että tota, silloin kun mä itse pelasin ensimmäisen maaottelun ja mulla on se tuli ja kiersi ja kaikki. Ja, ja mä pelasin täällä Turussa sen vielä, tsekkiä vastaan joskus 61 tai 2. 62. 62 se oli varmaan. Ja tota, mulla on äiti käymässä täällä silloin Heinolasta. Ja tota, mulla oli niin oksennuskiersi oli semmoinen kauhean huono olo. Ja, ja sitten äiti sanoi mulle, että tota, et miten sä siinä suotta että ei et, et sun viikaus epäonnistu. Että et valmentajat, et ne kantaa vastuun. Ja samalla tavalla mä en puhun muillekin, aina omille valmentajille että että sä me tekee vaan parasta sinne. Ja, ja tota, se vastuu on ihan muualla kuin tota, sinussa silloin. Minkä verran sä seuraat nykymaalivahtien pelaamista? Puhutaan vaikka liigasta, seuratko se liikaa? kyllä mä seuraan. Mutta tota, tämä se, pitää pelikin, niin sitten niin mun piti opetella niinku uudelleen se. Et kun, silloin kun mä olin tässä niinku töissä ja olin niinku ammatissani mukana, niin tota, mä katsoin aina sitä oman maalivahdin tekemistä sinivivan Ja sitten mä katsoin sen, kun siellä lähtiin pois sinivivalta aina, että mitä tota, mitä puolustajat tekee? Tähtee ne tukea hyökkäystä vai tuleeko ne tota, tänne aitioon tai, tai mitä ne tekee? Koska mun mielestä oli, aina kun Malvehtin pelissä on tärkeää se, että, että on mitä omat puolustajat teki, koska Malivarin puolustajavälinen peli, niin se on erittäin tärkeää joukkueessa. Mm. Niitä ei puhuttu tässä, mutta tota, se on Malivarin pelissä niin, niin, yksi tärkeimpiä asioita, että pelataan niin puolustajan kanssa niin kuin yhteen niin Simosta mä katsoin aina ennen pelissä. Nyt kun mä katson peliä, niin nyt mä koen katsoa sitä hyökkäyspään peliä. Ja, hmm. ja, siinä on opettelemista, että kun meinaa aina jäädä vaan katsoa niitä vieläkin, niitä, että, että mitä tekee jo kun ne tulee, lätenen tukemaan vai lähtee sinne, vai menen, ne vaihtoon ja millään, kuinka ne tekee sitä asiaa. Mutta jännä juttu. Se, että niin. sanoit tuossa 70-luvulla, että, tai 70-luvulla on puhuttu, että kiekot mieluummin kiinni, kun torjutaan eteen, niin mennään vuotta 2022, niin sehän pätee edelleen. Kyllä. Se on. Nyt on nämä jo arvokaita, että ne on pakilla parempi silloin, kun tuota, se ei tarvitse seläntä kautta kiekkoa, vaan haettu sieltä kulmasta. Ja. ja, mun oli vielä siihen aikaan, kun mikä tänään ei ihan pelkkää, niin, niin, se, se sanamuoto oli vielä niin, että ota kiekko kiinni. Mm. Mutta ellei saa kiinni sitä, niin sitten ohjaa kulmaa sinne. Tänä päivänä enemmän riittää, kun maalivasti torjuu sen. Kyllä. Mutta mut ei siihen jalkoihin heti. Viimeinen kysymys, TPS viettää tässä satavuotisjuhlakauttaan, kauttaan, niin tuota, mitenpäs minä nyt kysyisin tämä? Kysytään vaikka sille, että mitä ajatuksia sinussa herättää ja sitten se, että jos pitäisi nimetä yksi ikimuistoisin rakkain TPS-muisto, niin mikä se olisi? Niin, tämä on, on, on kuunnellut Suomen parhaimpia jääkiekoseuroja. Ollut aina ja ollut aina tehty täällä. Ja täällä on, Turku on hieno kaupunki pelata ja olla täällä. Ne on, täällä ja Tepsi on tullut, tullu hienoja muistoja. Niitä on yksittäiset on paha nimet. Nyt viime viimeinen yksittäinen muisto on tämä että, että Se oli, oli hyvä, hyvä muisto. Ja, ja nyt, nyt ei, Mun on niinku paha sanoa, että tämmöistä yksittäistä huippua, mutta tata, Tepsi merkitsee turkulaisille paljon ja, ja, yleensä kaikille meille, joka on tepsi ollut, niin se on, se on yhtä sama niin elämä. Hienoja sanoja hienolta vieralta. Kiitos Urpo Upi Ylänen. Tämä oli valtava kunnia. Kiitos ja kaikkea hyvää. Joo, kiitos paljon.